Oppitunti kaksi. Mikä tämä on? Tämä on paita. Mikä tämä on? Tämä on tehdas. Mikä tämä on? Tämä on sänky. Mikä tämä on? Tämä on muna. Mikä tämä on? Tämä on pöytä. Mikä tämä on? Tämä on pilvi. Mikä tämä on? Tämä on korva. Mikä tämä on? Tämä on kukka. Mikä tämä on? Tämä on grilli. Mikä tämä on? Tämä on käsi. Mikä tämä on? Tämä on hevonen. Mikä tämä on? Tämä on lamppu. Mikä tämä on? Tämä on puu. Mikä tämä on? Tämä on silmä. Mikä tämä on? Tämä on ikkuna. Mikä tämä on? Tämä on lammas. Mikä tämä on? Tämä on kirja. Mikä tämä on? Tämä on jalka. Mikä tämä on? Tämä on omena. Mikä tämä on? Tämä on laatikko. Mikä tämä on? Tämä on lukko. Mikä tämä on? Tämä on sulka. Mikä tämä on? Tämä on ovi. Mikä tämä on? Tämä on tossu. Mikä tämä on? Tämä on hana. Mikä tämä on? Tämä on hammas. Mikä tämä on? Tämä on matkalaukku. Mikä tämä on? Tämä on kynänteroitin. Auki, kiinni. Silmä on auki. Silmä on kiinni. Ikkuna on auki. Ikkuna on kiinni. Kirja on auki. Kirja on kiinni. Laatikko on auki. Laatikko on kiinni. Lukko on auki. Lukko on kiinni. Ovi on auki. Ovi on kiinni. hana on auki hana on kiinni matkalaukku on auki matkalaukku on kiinni